Vuosi 1990 journaalalla on Karelia nimi. Ennen sitä se oli punalippunimisen painoksena. Jälkivuosina toimituksessa ruodou 8 henkeä, journaalan painosmäärä on 650 kappalehtu. Nykyään ajan henki on toinen, samoin toimintaympäristö ja resurssit. Lehtemme palvelee ensisijaisesti kansallista suomensukuista yhteisöämme. Sen vuoksi juhlapäivänämmekin keskitymme pakollisten kuvioiden, näiden virallisten ja vähemmän virallisten alkutoimitusten jälkeen keskustelemaan lukijoiden kanssa. Karelia journaalassa voi lukea suomenkielistä käännösprousua, karjalaisen, suomalaisen ja viepsalaisen runoilijoiden teoksia, kirjoituksia Karjalan historiassa, kulttuurassa, kieliasioissa sekä nykyisessä ajassa. Nyky voi päästä ilmoihin teoksia, kudolla ennen ei painettu. Karelia journaalan toimittajat hyvällä mielellä käännetään niitä ja tuttavuutetaan lukijoiden näihin teoksiin. Me emme tee lehteä omien ambitioiden takia. Se ei kuulu toimituksen luonteeseen. Me palvelemme Karjalan tasavaltaa ja haluaisimme, että me emme vaati tunnustusta, mutta semmoista myötävaikutusta sekä hallitukselta että tavallisilta kansalaisilta. Että ne, jotka osaavat vielä suomea ja haluavat oppia suomea, lukisivat ja tukisivat lehteämme. Journaalan vuosipäivän hantusis pieton lukijan konferenssien tavoitteena oli vielä kerran tiivistää, mittuiset literaturo- ja kulttuuriaiheet kiinnitetään rahvahan suurempaa huomioon. Paginon Venäjän rahvahas sekä Suomen, Latvian ja Estonian eräis, kudot sejo luketa Karelia journaalua. Hyvä, kun tämä lehti pysyy paikalla. Ei pysynyt paikalla, vaan kehittyi koko ajan. Kehittyi itse, kehitti meitä lukijoille. Tänä päivänä on hyvä mieli tässä meidän kaikilla olla yhteis teidänkin pitää tämmöistä iloa. Albina Grigorieva, Igor Erichovski, Aleksandr Glushko, Vestit Karjal, Petrovskoi.